Heippa! Nyt mä näytän teille, että miten tänne meidän ystävänkorttitoiminnan toimistolle saavutaan. Meidän toimisto siis sijaitsee Seinäjoella Frami D-rakennuksessa osoitteessa Tiedekatu 2. Ja tässä näette meidän parkkipaikan ja huomaattehan, että se on maksullinen. Parkkipaikalta sisään tullaan D1-ovesta, jonka jälkeen melkein heti on vasemmalla hissit. Vaihtoehtoisesti sisään voi tulla myös kampusraitin kautta, jolloin käytetään ovea D3, jonka vieressä on pyöräparkki. Sisään tullessa hissi on heti oikealla ja sillä mennään 4. kerrokseen. Hissistä poistuessa käännytään heti oikealle ja siinä näkyykin meidän ystävänkorttitoiminnan mainos. Ja sen kohdalta käännytään uudestaan oikealle ja kävellään käytävää pitkin. Voi kulkea tästä ensimmäisestä ovesta, joka on vasemmalla, tai kävellä ihan tuonne käytävän päähän ja kulkea sitten sen toisen oven kautta. Ja kun saavut tänne, niin siinä on meidän puhelinnumero, johon sä voit soittaa, niin me tullaan avaamaan nämä ovet. Ne on siis lukossa aina. Tässä kohtaa me ollaankin jo teidän oppaina, mutta tätä käytävää kuljetaan vaan päähän asti ja käännytään oikealle, niin siinä on meidän toimisto. Meidän toimistohan on auki tiistaista torstaihin kello 9-15, ja jos muuna aikana haluat tulla käymään, niin soittelethan meille ensin. Nähdään!